taustaistelijatakku täällä Asilasta. Täällä on nyt meekereitä jonkun verran liikkeellä. Lokakuun 20. päivä 2010. 8:30 illalla. Tuossa oli pimeä puistikko, jossa meekeri juoksi minua kohti. Nyt ei näy ketään. Taustaistelijatakku lopettaa. Vapaussankaritakku jatkaa kello 9:30. Meekerin havainnot hälyttäviä Pasilassa. Meekeri juoksi minua kohti. Olen menossa taloon, jossa mahdollisesti homoja. Tämä saattaa olla viimeinen merkintäni.